Hän on selättänyt sisullaan sairauksia sekä lukemattomia vammoja. Hän ei missään tilanteessa halua antaa periksi, vaan kääntää vastoinkäymiset aina voimavaroiksi. Matkan aikana kiloja on lähtenyt yli 30. Tuula Ojala. Annetaan Tuulalle aplodit, kun liikunnasta ja hyvinvoinnista on tullut elämäntapa. Pinkko Lauttamus. Juan Sheikha. Tuija Nurmi. Tähän on Lea Tuominen. Tänä vuonna yhden naisen sijaan me halutaankin nostaa esiin 2 naista. He ovat Susanna Koivola ja Helmi Koskinen. Teemu Almeen. Teemu aplodit, missä Teemu? Onko joku, joka ei ole nähty ikinä siellä ulos? Okei. Mennään. Hiljaa siellä takana! Ei mitään hätää. Oliko se musta vai punainen? Musta! Yes! Emilia. Okei. Sinne mustaan naukkuun, joka laitetaan tuohon liukuun.